itu ya, Pak ya? Iya. Kira-kira berapa meter ya? 500. Berarti kalau jalan nggak bisa ya? Susah. Capek lah. Kato tulee syö. Kaikki kato tulee. Mitä syö tässä? Ei syö. Onpa isoja halleja tää. Pitääkö mennä hissillä ylös? Ei tiedä.
Oho, onka hiiri. Mikäköhän tää on? Ai se on Access. Oho. No onpa hieno city view. Ini. Saya lagi pada mikir.
Mikäköhän tämä on? Otetaan tuonne. Oho, mä tein tämän. Thank you.
tota, niin se olisi siis. Siellä on. Kimsa on tuotu. Tossa on vielä neuvon. No joo. Mutta sitä vielä. Tossa on tommoseen papa on. Niin, joo. Niin, papa. Niin, mitkäs muulle? Reppi. Muuten voi Thank you.
Hello.